Yksi asia, mitä joka ikinen aloitteleva video- ja valokuvaaja kuulee todella usein, on, että kalustolla ei ole väliä. Tää lause on kuitenkin tosi harhaan johtava ja ihmiset ei aina oikein ymmärrä, että mitä sillä oikeasti tarkoitetaan. Se, että kalustolla ei ole väliä, ei tarkoita, että sun pitäisi pystyä sun Canonin R100 ja DJI Mic Minillä saamaan sama lopputulos kuin Canonin C400 ja jollain Sennheiserin 2 tonnin haulikkomikillä. Se vaan tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että älä lähde päivittää sun kalustoa ennen kuin se on oikeasti perusteltua. Käytä sun nykyistä kalustoa niin kauan, kunnes se alkaa oikeasti aidosti olemaan se rajoittava tekijä sun videoiden ja kuvien laadussa. Esimerkiksi haluat alkaa kuvaa vaikka lintuja, niin se voi olla todella vaikeaa tällain 18-55 millisellä kittiputkella. Mutta ennen kuin ostat sen 7200, niin oo varma siitä, että sä osaat käyttää sun nykyistä kalustoa niin hyvin kuin mahdollista. Tää on vähän niinku videopeleissä. Sun pitää ensin levuttaa sun tyyppiä, että sä voit ansaita parempaa kieriä. Ainakin jos sä meinaat tehdä video- ja valokuvauksesta sun ammatin, niin kannattaa miettiä jokaista tuotehankintaa tarkkaan ja miettiä myös sitä vaihtoehtoa, että milloin kannattaa vaan vuokraa kalustoa. Jos sä haluat lisää tämmöisiä jalat maassa vinkkejä, seuraa mun tiliä.